Talotaikurit Kari puhelimessa. Isabella Holm tässä iltaa. Iltaa. Mulla olisi pikaista tarvetta huoltomiehelle. Jaha, minkälaista asiasta olisi kysymys? Mun patteri käy aika kuumana. Vai näin on päässyt käymään? Mä huomasin sen jo päivällä. Kenties se kuumuus tuntuu siellä teillä asti. Kieltämättä tuntuu. No, pitäis mä tuun vaikka sitten saman tien? Tervetuloa. Onko Seerapun rouvalla taas ruuvit löysällä? Joo. No mitäs tällä kertaa? Pesukone letkuvuotta. No mä voin hoitaa sen. Ei. Eikö sulla tänään ne illalliset? Mistä lähtien sä oot mun menojani ajatellut? Eikö mä vaan ajattelin, että tommosessa pesukonehommissa saattaa mennä vaikka kuinka kauan. Rupes sä vaan valmistautuu niihin bileisiin. Joo, voit olla oikeassa. Mutta älä anna sen tätin teettää sulla töitä yömyöhään. En tietenkään. Sepäs oli. Niin oli. Mitäs Neri? Termostaatti vieläkö käy kuumana? Riippuu huoltomiehestä. Onko sillä vielä aikaa ja voimia säätää? Molempia löytyy. Tämähän onkin oikein täyden palvelun huoltaa. Näin on. Taku varmaan lautatyötä.